Heippa Tirallaa! Mikä on tärkein asia sinun ja kalan välissä, kun saat kalalla? No se on siima, aivan ehdottomasti. Oikeanlainen, toimiva ja kestävä ja ehjä siima, jolla sinä varmistat, että saat kalan kotiin. Siimakoulu on nyt tehty sinulle helpoittamaan niin siiman valintaa eri kalastusmuotoihin, kun ymmärretään, minkälaisia siimoja on. Ja tässä siimakoulun ihan ensimmäisessä jaksossa me käydään läpi vähän minkälaisia siimoja löytyy, ja kun meet sinne kauppaan, niin siitä pakettiviidakosta osaat lukea paketteja ja valita itsellesi oikeanlaisen siiman. Ja ihan loppuun sitten annetaan vielä vinkki, että miten paljon sitä siimaa sitten tähän mun kelaan mahdollisesti menee, jos ei mulla ole mitään tietoa siitä. Mutta tosissaan, kun nyt ajatellaan, että mennään sinne kalastustarvikkeita myyvään kauppaan ja kävellään sinne siimahyllyn eteen, niin johan meni vaikeaksi. Jos on tottumaton eikä tunne hirveän hyvin erilaisia siimavaihtoehtoja, niin tämä on varmasti se hetki, missä voi mennä helposti pieleen. Jos otetaan termejä, että meillä on monofiilisiimoja, meillä on fluorocarbon-siimoja, meillä on niiden välimuotoja, fluoroshield-siimoja, meillä on erilaisia kuitusiimoja. Meillä on punottuja kuitusiimoja, meillä on fuusiosiimoja, meillä on eri liukkauksia ja hirvittävä määrä eri paksuuksia ja sitten vielä eri värisiä. Niin nyt käydään vähän läpi näiden eri tyyppien siimojen ominaisuuksia ja katsotaan vähän paketteja ja sitten seuraavissa jaksoissa me käydään läpi minkälainen siima mihinkin kalastusmuotoon. Mutta valinnassa tärkeitä on erilaiset kriteerit ja siimoilla on siis erilaisia ominaisuuksia. Monofiilisiiman merkittävät edut on se, että siinä on hirvittävän hyvä hankauskesto ja fyysinen rasituksen kesto, mutta haittapuolena on venyvyys ja yksi olennainen asia, miksi sitä esimerkiksi siellä uistelussa paljon käytetään, on se, että kun on monta kelaa, johon menee paljon siimaa, niin se on edullista. Se ei maksa paljon, se voidaan joka vuosi vaihtaa. Ja monofiilissa on vielä se haittapuoli, että se ei kestä sitä UV-säteilyä hirvittävän hyvin. Että jos se on vuoden ulkona, niin siima on vaihtokunnossa. Sitten taas kun mennään niihin kuitusiimoihin, niin näistä löytyy sitten tosi paljon erilaisia. Ihan klassisimpia historian alkuaikoina tullut jo Fajolaini, fuusiosiima, on sellainen, missä kuidut kulkee samansuuntaisesti. Se tekee sille hirvittävän hyvän hankauskeston, se on kovapintainen siima, sitä voi käyttää hyvin haastavissa olosuhteissa ja siitä löytyy paljon eri paksuuksia. Kun sitten taas, jos halutaan äärimmäistä notkeutta, liukkautta, pitkiä heittoja, niin sitten valitaan punottu siima, mikä on täysin pyöreä profiililtaan, äärimmäisen liukaspintainen, hyvä heitettävä, lentää todella pitkälle. Ja tästä löytyy sitten erilaisia variaatioita. Osassa on enemmän lettejä, punoksia, on 8-lettisiä, sitten löytyy 12-lettisiä, 4-lettisiä. Eli kertoo sen, kuinka monta punosta siinä pyöreässä siimassa on. Ja tämä tekee siitä pyöreämpää ja tiiviimpää, mitä enemmän niitä siellä on. Mutta siellä supersiimojen pyöreiden, pehmeiden puolella on se, että ne ei kestä taas hankausta samalla lailla kuin esimerkiksi perusfajolainen kestää. Mutta sitten kun mennään semmoisiin tilanteisiin, missä tarvitaan todella paljon hankauskestoa, esimerkiksi pilkillä, jääreuna, kivikossa kalastaen, niin sitten tuleekin fluorokarboni. Aivan loistava materiaali, lähes täysin näkymätön, kestää hirvittävän määrän hankausta ja ei ole ehkä ihan yhtä venyvä kuin mitä on monofiili. Ja moni laittaa kuitusiiman jatkoksi esimerkiksi jikikalastuksen ehdottomasti fluoroperukkeen, koska se ohut kuitusiima ei kestä ollenkaan samalla lailla hankausta kuin se fluoro. Eli siellä kun kivikossa se viehe menee, niin toi tuo siihen eteen kestoa. Ja sitten taas kun tarvitaan kestoa hauehampaille, esimerkiksi perukemateriaalina, niin taas mennään ihan toiseen ääripäähän. Tarvitaan paksuja fluorosiimoja, millistä karbonia tai jopa teräsvaijeria, joka kestää ihan varmasti. Eli jälleen kerran on eri tilanne. Ja sitten kun tähän soppaan vielä yhdistetään se väri, kun ruvetaan katsomaan. Meillä on valkoista, meillä on kamoväristä, sinistä, meillä on kamoväristä vihreätä, meillä on fluorikeltaista, meillä löytyy siimoja, jopa moss greeni, tummia, jos tykkää käyttää. Eli samasta siimasta löytyy muuten vielä sitten punainenkin, eli monia värejä esimerkiksi Spiderwire Smoothista. Jos nyt puhutaan noiden siimojen väreistä, niin esimerkiksi näiden moniväristen siimojen etu on se, että jos olet kokematon, etkä tiedä kuinka nopeasti kelaat, niin on tosi helppo seurata,
miten nopeasti se viehe lähestyy venettä, kun siima vaihtaa koko ajan väriään. Hämärissä olosuhteissa, esimerkiksi tietyissä kalastusmuodoissa, jikikalastus, on tosi tärkeää nähdä siima. Reaktiot näkyy siimasta ensin, ennen kuin ne vavalla tuntuu, niin silloin täytyy valita sellainen siima, joka erottuu siellä olosuhteissa. High vis yellow tai sitten toinen vaihtoehto, valkoinen. Joku tykkää myös punaisesta, eli pitää siitä, että punainen näkyy hyvin ja ei näy veden alla samalla lailla. Mutta tämä on tosi paljon makuasioita. Sitten voidaan miettiä asiaa myös vähän kelatyyppien kautta. Esimerkiksi umpikela, klassinen, legendaarinen umpikela, niin se on oikeastaan ainoa siima, mikä siihen käy, on monofiili. Ja monofiilihaasteet on taas sitten se, että jos esimerkiksi lapsilla jää viehe kiinni, niin monofiilissä venyttämällä tulee aika kova jousivoima, että jos se viehe irtoo sieltä, niin se tulee aika lujaa kohti sen siiman toista päätä. Eli lasten käyttöön turvallisempi on kuitusiima. Sen takia suositellaan myös yleensä avokelaa harrastuksen alkutaipaleelle. Avokelassa kuitusiima on ihan timanttinen, mutta ehkä avokeloihin en valitsisi kaikkein pehmeimpiä supersiimoja, niitä kaikkein parhaimpia. Pikkusen kovempi pintainen siima kestää paremmin avokelassa, koska tässä on yksi vinkkeli enemmän kuin hyrräkelassa. Hyrräkelalla siima tulee suoraan puolalle, avokelalla se tulee vinkkelin kautta. Ja hyrriin sit voi laittaa oikeasti minkälaista siimaa haluaa. Monofiilisiimaa uisteluun, heittokalastukseen vähän lajista riippuen, sit kuitusiimaa erilaista eri paksuutta. Lähinnä siitä, mistä tykkää. Ja moni tykkää noista pehmeistä supersiimoista myös siksi, että ne pitää vähemmän ääntä. Ne on todella äänettömiä vaparenkaissa ja kelalla. Mutta sitten jos me ruvetaan nyt siellä kaupassa lukemaan näitä siimapaketteja, nyt ollaan käyty läpi, että niitä on eri paksuuksia, niitä siimoja on erilaisia, niin mistä me ne sitten tunnistetaan? No tärkeitä asioita siellä paketissa on se, että kun ruvetaan lukemaan, niin joo, siellä on siiman merkki, Spiderwire, varmaan Suomen eniten myyty kuitusiima tänä päivänä, turvallinen valinta. Sitten siinä kerrotaan se malli. Sitten siellä on numero 8, joka viittaa siihen nimenomaan siihen lettimäärään, eli pyöreä kasilettinen siima, joka on punottu, letitetty siten, että se on täysin pyöreä se profiili. Ja ennen sitä jo sieltä pitäisi löytyä toi teksti braid, joka kertoo, että se on kuitusiima. Mutta sitten niitä olennaisia tietoja, mitkä vaikuttaa siihen meidän siiman valintaan. Siellä on ylimpänä siiman väri. Sitten siinä on max break, eli se nimenomaan murtolujuus, eli siiman katkemispiste 7,5 kiloa. Me säädetään jarrulla siten, ettei se siima joudu siihen ääripään rasitukseen koskaan. Sitten siellä on se pituus, length, 150 metriä ja sitten siellä on size, se paksuus 0,09 milliä. Jos joku ihmettelee tätä viimeistä numeroa 1,0, se on japanilainen PE-luokitus, mitä käytetään siellä päin, sille ei ole meille niin hirveästi merkitystä. Sitten se seuraava siima, jota käytetään varmasti lähes yhtä paljon, uistelusiima, monelle muuhunkin käyttöön, se on se monofiili. Niitä löytyy todella paljon erilaisia. Trilene Sensation, sitten sieltä löytyy Trilene Big Gamein mono ja sitä löytyy sitten isommassa rullassa, vähän eri värisiä, eli pikkusen erilaisia ja yhtä lailla eri paksuuksia. Ja jos nyt luetaan tätä rullaa, niin oikeastaan haetaan niitä ihan samoja asioita. Tuolta löytyy 1000 metriä, sieltä löytyy paksuus 0,297, eli 0,30 milliä. Oikein hyvä uistelupaksuus esimerkiksi kesäisille kuha- ja ahvenvesille. Ja sitten sieltä löytyy vetolujuus 7,5 kiloa. Tässä on heti huomattava yksi aika olennainen asia. Kattokaapa, minkälainen vetolujuusero on kuitusiimassa ja monofiilisiimassa. Eli ohut kuitusiima kestää vetoa yhtä paljon kuin monin verroin paksumpi monofiilisiima. Sitten näiden lisäksi löytyy fluorokarbonsiimoja. Esimerkiksi todella hyvä siima pilkillä, löytyy hienosti 50 metrin rullassa, siitä saa hyvin pariin pilkkionkeen esimerkiksi siimat. Tämä kestää hankausta, pystyy jääreunat ja muut välttämään. Ja sitten kun sinne kauppaan mennään ja löydetäänkin erilaista fluorokarbonia, tämmöisiä muovirullia, mistä on tarkoitus ottaa pätkä kerrallaan pois, niin näistä on helposti pääteltävissä, että nämä on perukemateriaaleja. Ja täällä yleensä lukeekin sitten takana, että se kestää iskuja, se kestää vähän kovuutta, puremaa, kaikkea muuta vastaavaa.
Mutta näissäkin täytyy muistaa, on erilaisia kovuuksia, on erilaisia käsitellä sitoa, super hard, semi-soft, soft fluorocarbon, on erilaisia pehmeyksiä. Softi on mukavin käsitellä, mutta super hard on pinnaltaan kovempaa. Mutta näissä täytyy muistaa sitten se, että kaikki eivät käy taas kaikkeen kalastukseen. Ohuet on mainioita jikikalastukseen, kuitusiiman jatkoksi ennen jikiä, kun taas sitten mennään millin paksuuksiin, ne onkin jo sitten toimivia haukiperukkeita. Mutta näistä puhutaan lisää perukejaksossa. Mutta mikä sitten erottaa fluorocarbon siiman ja perukkeen? Niin se on yleensä se, että paketista löytyy se sana leader. Tai sitten hyllyn päässäkin lukee jo perukemateriaali tai peruke. Ja kyllä tämä kertoo tämä rullan malli, että kun se on tämmöinen, että täältä pistää pikkusen siimaa ulos täältä välistä, niin voidaan päätellä, että tämä on tarkoitus kuljettaa mukana ja ottaa pätkä kerrallaan, kun taas tämä on aivan normaali siimarulla pahvikotelossa. Mutta nyt mä lupasin sitten kertoa sen ihan pienen jekun, mikä löytyy hyvin helposti ja varmasti teistä se jo moni tietääkin. Et mistä mä sitten tiedän, että kuinka paljon mä tarvin tähän Savage Gearin Razorin 2,5-tonniseen avokelaan siimaa. No, kelapaketin kyljessä lukee helposti, että mitä tämä ottaa itseensä sisään. Esimerkiksi 0,28 millistä siimaa, 150 metriä. Niin tästä me voidaan se päätellä, mutta useimmissa avokeloissa lukee se myös täällä Puolalla. Tossa se on tuolla Puolan alla, mutta kaikkein tyypillisin paikka on tuossa Puolan kyljessä. Esimerkiksi tuossa näkyy hienosti. Mutta kuten esimerkiksi tuolta paketin kyljestä hyvin nähdään, niin kuitusiimaa meneekin sitten pikkusen vähemmän. Jos 0,28 ja mono meni 150 metriä, niin 0,17 millistä kuituu menee 160 metriä. Et aika paljon ohuempaa menee suurin piirtein sama määrä. Jos me nyt mietitään tätä 3 tonnista biistiä, niin tässähän on itse asiassa aika optimi siimatilavuus. Me ollaan käytetty tätä ja tämän tyylisiä keloja meritaimenen heittokalastuksessa. Tähän menee sitä 0,20 kuitusiimaa, just tommonen rullallinen. Eli se on aika lailla optimi. Muistakaa vaan se, että kuitusiimaa käyttäessä se pitää jotenkin lukita tuonne Puolan pohjalle. Eli pätkä teippiä tai pieni pätkä monofiilia, koska kuitusiima ei koskaan kiristy, kun se ei veny yhtään, niin sitä ei saa suoraan tuonne Puolalle niin kireille, ettei se jäisi sieltä pohjalta aavistuksen verran löysäksi. No mitä haittaa siitä on, niin on se, että jos ollaan sateella kalassa, se pakka kastuu läpi, niin se koko siimapakka rupeaa pyörimään tuolla kelalla. Eli hyvä kikka, jos täyttää kuitusiimalla Puolan, niin pätkä teippiä, tai sitten jos käyttää pohjasiimaa, niin sitten laittaa sitä sen verran, että sinne menee juuri se oikea määrä rullallinen sitä kuitusiimaa päälle. No missä tilanteessa tämmöinen pohjasiimahomma sitten toteutuu? No otetaanpa toi meidän toinen kela tuosta esimerkiksi. Tämä 2,5 tonninen Fatsori on lähes samankokoinen kuin tuo 3 tonninen, siis puolahalkasia. Ei yhtä iso siimatilavuus, mutta kuitenkin niin iso siimatilavuus, että se käyttötarkoitus, mihin me ollaan tätä itse käytetty, niin sitä siimaa, se ei täytä tätä Puolaa missään nimessä. Tässä kun luetaan, niin tämä 2,5 tonninen syö siimaa sisäänsä 0,20 150 metriä. No, nyt on se ongelma, että me halutaankin tänne 0,10 tai 0,12 todella ohutta kuitusiimaa matalan veden ahvenen kalastukseen. Sen takia, että me saadaan kelattua sitä kovaviehettä siellä matalassa riittävän nopeasti. No millä me se ratkaistaan? Ei se tule ollenkaan täyteen se Puola sillä ohuella siimalla. No sinne pitää puolata pohjalle monofiilisiimaa. Esimerkiksi ottaa 0,20 vastaavaa monofiilia, täyttää se vaikka Puola noin karkeasti ottaa puolilleen ja sitten vetää se kuitusiima siihen päälle. Jolloin meillä on siellä pohjalla siimaa, jotta se Puola on täynnä. Miksi se on tärkeää, että se Puola on täynnä eikä vajaa? No silloin itse asiassa aika olennainen merkitys heittopituuteen. Esimerkiksi mertsarikalassa me joudutaan välillä heittämään todella pitkiä heittoja, että me saavutetaan ne kalapaikat, koska kaikille paikoille ei voi ajaa. Ja periaatteessa ahvenen kalastuksessakin ei me välttämättä haluta siellä matalassa säikyttää niitä kaloja, eli me yritetään välillä heittää niitä kauempaa. Silloin
puolan on hyvä olla täynnä. Tohon kanttiin asti, mikä meillä on reuna, siihen asti puolattuna, niin me saavutetaan siinä kelassa maksimiominaisuudet. Maksimiheittopituus plus saadaan maksimimäärä siimaa per yksi kammen pyöräytys, koska se puola on maksimaalisen täynnä. Mutta nyt me ollaan siis avattu meidän siimakoulumme. Tervetuloa kaikille mukaan. Hirvittävä määrä asiaa, varmasti monelle jäi merkittävä määrä kysymyksiä. Niitä te voitte heitellä meille tohon alle. Me yritetään vastata teille parhaamme mukaan. Ja hei, nyt seuraavasta jaksosta alkaen me pureudutaan kalastuslajikohtaisesti siiman valintaan. Jikikalastusta, mertsarihommia, pilkkimistä, uistelua. Seuratkaa siimakoulua, niin saatte varmasti sen tiedon, mitä tarvitsette siiman valintaan siinä lajissa, mihin te siimaa haluatte itsellenne ostaa. Kiitos, että olitte mukana. Kireitä siimoja. Moro!